Sori, jos kuuluu jotain älämölöä tuolla näköjään. Naapurissa alkoi just musiikki tässä, kun viikonloppuun viettelevät toiset. Minä vietän omalla tavallaan ja toiset viettää omalla tavallaan. Niin naapurissa kuuluu ihan hirveä älämölö. Mutta ehkä se ei tuohon nappimikkiin ota niin kovasti. Kuten näkyy, niin nyt on kenkäshow valmis. Ja kenkäkamat on pois tästä työpöydältä. Hieman polkupyörä. Työkaluja on tuolla, koska polkupyöräprojekti on vielä kesken. Mutta mä ajattelin jutella tässä videossa hieman luontoasioista. En ole veistellyt itse tätä karhupatsasta, mutta pitäisi ehdottomasti alkaa veistellä. Tämä on nyt hemmetin hieno. Kuka ikinä onkaan veistänyt? Tai jostain matkamuistomyymälästä joskus ostettu. Olisiko Kuusamosta ehkä? Ehkä luontokeskuksesta just. En tiedä. En muista enää. Mutta joo. Ennen kuin mennään noihin mun omiin luontokuvien pariin, niin mä haluaisin näyttää pari tämmöistä kirjaa, mitkä löytyi tuolta hyllystä. Olen joskus aikanaan saanut nämä lahjaksi. 2005 painettu esimerkiksi tämä. Mulla on jäänyt täyttämättä. Nämä on hemmetin hienoja, kun mä selailin. Täällä on tämmöisiä tietoiskuja, laji tämmöisiä. Aukeamia, hienoja piirroskuvia. Sitten täällä on kuukausittain aina tämmöistä tilaa, mihin voi itse piirtää ja kirjoittaa. Mä saattaa olla, että nyt en tänä vuonna rupea täyttelemään näitä, koska nyt mennään jo maaliskuuta. Nämä jäisi sitten tyhjäksi. Mä voisin ensi vuonna täytellä nämä, koska tässä on sitten tämä kalapäiväkirja kanssa. Tämä on niin kuin samanlainen pohja. Onko tämäkin 2006? Okei, tämän mä oon saanut seuraavana vuonna. On jäänyt täyttämättä, mutta täällä on sitten niinku kalalaja ja siinä on härkäsimppu. Lota on siinä, made. Niin oliks tässäkin kuukaudet? Juu, tässäkin on kato kuukaudet. En mä ehkä tää on siinä ja siinä, koska en mä nyt ois kalastanut, kun muutaman kerran käynyt ihmetellä nyt tänä talvena. Periaatteessa tätä voisi alkaa täyttää, koska mä alan kohta käydä enemmän taas ihmetellä, kun kevät tulee. Niin sittenhän voisi täytellä kalasaaliita, piirellä just jotain kuvia. Ja ylipäätänsä se voisi olla aika makea, niin kuin tavallaan, että ottaisi sen, ne kalareissutkin semmoisena, että pyrkisi tekemään sitä aina siellä vesillä. Muistiinpanot tähän. Tähän voisi just piirtää jonkun pienen luonnostelman jostakin maisemasta vaikka, mikä siellä on ollut, tai joku saalis tai jotain. Se voisi olla ihan makea juttu. Nämä on vaan vähän tämmöisiä, kun on kulmikkaita ja kovia, niin vähän ehkä epäkäytännöllinen pitää tuolla mukana, mutta katsotaan. Sitten tuossa oli vielä tämä oli mun mielestä ehkä makein näistä, tämmöinen Hannu Hautalan kuvin luontomuistikirja. Hannu Hautalahan on tosi tunnettu suomalainen luontokuvaaja, ja täällä on sitten hänen maisema- ja eläinkuvia. Tämä on 2006 myöskin. Siinä on hiiripöllö. Täällä on hauskoja pöllönpoikaskuvia. Tuossa taitaa olla toi hiiripöllönpoikainen. Hiiripöllöhän se. Kyllä. Närhi oli siellä. The Jay on siellä. Hieno The Jay. Tää on silleen kiva, koska tässä ei ole kuukausia, vaan sä saat itse niinku päättää, että mihin sä laitat mitäkin. Niin oliks tossa niin hauskat pöllönpoikaset? Joo, kato. Huuhkajan poikainen vaan siellä ja tuolla. Niin tähän voisi olla tosi suopöllö tuolla hautoa. Hieno kuva siellä on tai ei haudo, kun siellä on poikas. Lämmittelee poikas siis. Suojelee näitä. Tätä voisi vaikka tänä vuonnakin jo täytellä. Tässä ei ole ihan yhtä niin kuin kirjoitusystävällinen tämä paperi. Mutta täytyy olla hyvä joku kynä, lyijykynällä tähän ei oikein tuhrua, mutta tämä on silleen ihan kiva, simppeli idea, kiva kirja. Mutta se siitä, ruvetaan katselemaan noita mun kuvia, mitä nyt on tullut printtailtua. Ja ihan muuten ensi alkuun semmonen sana, että mä oon valmis myymään ihan minkä tahansa näistä kuvista. Ne ei ole missään avoimessa myynnissä ainakaan tällä hetkellä, mutta mä voin tarjota ne erityishintaan niin kuin teille
katsojille, että jos siellä on ihmisiä, jotka olisi kiinnostunut jostakin tietystä kuvasta. Periaatteessa kaikki myöskin nämä mun kehykset, esimerkiksi mulla on tuossa toi kyykuva, mikä ei varmaan näy, mutta siis kaikki nämä kehykset, mitä on niin kuin mun videoillakin näkynyt, nämä kuvat ja muut, samoin ne, mitkä on siellä mökillä näkynyt niissä mökkivideoissa, niin ne on kaikki käytännössä myynnissä, ei avoimessa myynnissä, mutta osa kehystettynä, tai sitten mä voin myydä myös ihan pelkkänä printtinä, se on halvempi tietysti pelkkänä printtinä, mutta kehyksen kanssa siihen tulee sitten lisähintaa tietysti. Mutta vähän koosta riippuen, että tämmöiset pienet lähtee tietysti halvemmalla, mutta en mä näitä niinku ilmaiseksi kuitenkaan pysty pois antamaan, kun nämä materiaalimaksut itsessään on niin korkeita. Mitä mä uskaltaisin luvata? Mun pitää miettiä sitä vielä, mutta siis sanotaan nyt sillä lailla, että se hintahaarukka on, niinku, puhutaan niinku 50 eurosta ylöspäin. Sitten jos on kehystetty, niin sit se maksaa enemmän, mutta sanotaan niinku pelkät printit, niin ne varmaan lähtee niinku 50. Et siinä on niinku se, sitä niinku osviittaa siitä hinnasta, mutta laittakaa mulle sähköpostia, jos kiinnostaa. Tässä on ihan uskomattomasti, me oltiin kalakoukun kanssa uistelemassa, siitä löytyy video. Tuo Tahovappu-kanavalta, ei taida tällä kanavalla olla, viime kesältä, niin terveiset kalakoukulle, sinne oltiin uistelemassa ja oltiin koko yö siellä, ihan, se oli ihan huikea. Viime kesän paras kalareissu mulle voin sanoa, se mulla oli ihan hito hauskaa ja me saatiin yli 30 kuhaa. Hemmetin hauska video tuli, mulle aukesi peukalo, verta lensi vaan siellä ja kuitenkin niin mä onnistuin veneestä nappaan näin hiton näyttävän auringonlaskukuvan. Se on tavallaan se tarina tässä, että mä niin kuin yllätyin miten hyvin tää onnistui. Liikkuva vene, aalto ja hämärä. Piti ottaa pitkä suljin aika, mutta kyllä se on silti skarppi. Mä kokeilin nyt vähän erilaisia tulostusmetodeja, että mä osan tulostin tämän reunan kanssa, osan ilman, ja sitten kokeilin eri kokoja. Tämä oli ensimmäinen, mikä mä nyt tällä kertaa printtasin, niin mä olin ehkä hieman itse pettynyt tähän kokoon. Tämä on A3, tämä itse printti, mutta koska tässä on tämä reunus, niin se hieman tietysti on pienempi tämä kuvaosa kuin A3. Mutta tämä itse paperi on A3, niin mä ehkä olisin, tämä olisi toiminut paremmin A2-paperilla reunan kanssa. Mutta mä tosiaan ajattelin, että mä voisin, otetaan saman tien, kun mä katselen näitä, mitä mä selitän. Niin tosiaan mä ajattelin, että mähän voisin signeerata nää. Että kun mun pitää vaan hakea toi. Mulla on vähän semmoinen, että mun nimmari on aina vähän erilainen. Väärennöksiä. Ne eivät ole väärennöksiä, jos emme tolla, toi on huono kyllä. Mä teen tolla Inkjoilla, Papermate. Laitan tolla, laitan noin tonne. Joo, älkää ihmetelkö, jos niinku mun meikäläisen. Tässä onkin nyt se paha paikka, että signeeraisko tohon keskelle vai tohon reunaan. Mä laitan tohon reunaan, mä en oo niin härski, että mä vetäisin sen tohon keskelle. Miten me tehtäis sitä? Olisiko se oikea reuna? Se on oikea kätinen, että se on oikea reuna. Onko se niinku loogisempaa? No miten mä tykkään, että se on vasemmalla. Mun niinku graafinen, typograafinen estetiikka. Sanoo, että se on tossa. En tiedä. Mä ajattelin, niinku signeeran nää. Tietää, että kun mulla on sit myös toisten kuvia, niin sit se on, mä en itsekään välttämättä enää parin vuoden päästä muista, että mikä on mun ottama ja mikä on toisen ottama. Niin joo, siinä on kuitenkin nyt semmonen kuva. Joo. Sitten löytyy, noin, niin se jää tonne alle. Siinä löytyy Leivonmäen kansallispuiston maisemaa, semmonen aika kuuluisa maisema sieltä. Tää on semmonen pieni putous, mä en muista, täällä joku oma nimi. Siinä menee tää joki, tosi kaunis joki. Todella hienoa luontoa siinä ympärillä. Mä kuvasin siellä paljon, kun syksyllä tehtiin retki sinne, semmoinen ihan päiväretki, niin kuvasin tosi paljon metsälintuja siinä. Siinä oli pyrstötiaista, hömötiaista, puukiipiöitä, kaikkea siistiä. Mutta tää oli sitten mihin mä näin vähän enemmän vaivaa. Että tää oli niin näyttävä jotenkin. Tykkään näistä lehdistä tässä kivellä ja tälleen. Mä kahlasin vähän siihen jokeen, että taisin seistä siinä joessa, kun otin tätä kuvaa. Mutta ei siinä mitään sen kummempaa. Taisiko se ehkä toiminut A2:na vähän paremmin, mutta tuli nytten tämmöinen sitten.
Ihan jees, ihan näppärän näköinen, vaikka itse sanoinkin, mä tykkään. Sitten löytyy, täällä on muuten hei, sitten pikku huomio, tässä tulee pari kuvaa, mitkä ei ole meikäläisen kuvia, mutta mulla on tarina niihinkin. Mutta te saatatte nähdä ne tuossa muutaman kuvan jälkeen. Tuossa tuota, ja vähän niinku etuajoissa, niin älkää ihmetellä. Eivät ole luontokuvia, vaan keikkakuvia. Siinä on, kuka tunnistaa? No mä sanoin jo, että tunnistaa. Se on valkoselkätikka. Taitapa jolla aika ylivoimaisesti Suomen harvinaisin pesivä tikkalaji. Nämähän oli parikymmentä vuotta sitten lähes katos sukupuuttoon Suomesta. Niitä oli vain parikymmentä enää Suomessa. 2000-luvun alussa. Nyt niitä on pesiviä pareja, joku parisen sataa. Niin tätä mä kuvasin tammikuussa. Mulla on muutama kuva siitä. Tää on yksi mun suosikkikuvista. Tää on jotenkin hieno nähdä se siinä luontaisessa ympäristössä, vaikka niinku moni sanoisi ehkä, että tää on sekava tausta. Että se olisi niinku parempi, että se yksinkertainen tausta. Mut kuten niinku tuutte näkemään näistä mun kuvista tässä, niin mulla on monenlaisia kuvia toki tuolla kansioissa, mutta sitten lopulta, kun mä valitsen niitä printtejä, mitä mä haluan printata, niin mä 99% aina lopulta päädyn hieman laajempiin kuviin, missä se, jos siinä on siis joku laji, suurin osa näistä nyt on lintukuvia, se näkyy siinä luontaisessa ympäristössä. Mä itse vaan tykkään niin paljon siitä, että mä näen, että se tikka tässä näkyy niin loistavasti. Tuolla on vähän tuommoista pökkelöä, näkyy itse asiassa jälkeen, että tikka on tuolla naputellut, se etsii ruokaa tässä. Se on niin kuitenkin siistiä nähdä se, että se on kuvattu siellä sen autenttisessa ympäristössä, ei esimerkiksi jossain lintulaudalla. Eikä siinäkään mitään vikaa, mä itsekin kuvaan ruokinnalla lintuja, mutta esimerkiksi niin kuin nämä tiaiset on suurin osa näistä tiaiskuvista, mitä mulla tässä nyt on, kuten tämä seuraava on kuvattu ruokinnalla, mutta mä niinku tykkään siitä, että se, niinku, et se ruokintakin vaikka on niinku metsän laidalla, että sit siinä niinku saadaan tämä autenttinen, tämä on aito, tämä ei ole vain pihakuusi, vaan siinä on aito kuusi metsä. Siinä nyt on tietysti saatu se tiana siihen näkeviin sen pähkinäautomaatin avulla, mutta se kuitenkin on siinä autenttisessa elinympäristössään, mikä jotenkin kruunaa mulle sen kuvan, että siinä niin kuin toimii sekä se maisema-aspekti tavallaan, että tässä on niin kuin se hieno kaunis kuusen oksa, näkyy hienosti yksityiskohtia tuolla hämähäkiseittiä, näkyy kaikki aivan skarppi toi, näkyy noin höyhenten noin pienet yksityiskohdat tuolla. Ja tämä paperi on muuten ihan hemmetin kaurista, tämä on mattapaperia, Canonin tämmöistä, en nyt muista tätä painoa mutta siis ei ole mitään ohkasta, tämä on ihan tämmöistä näyttelykelpoista laatupaperia. Mä oon tykästynyt tähän mattaan tosi paljon. Se ei ihan kaikilla. Riippuu vähän, että minkä tyyppinen kuva, että toimiiko se matta vai sitten kiiltävä paremmin. Mutta mä sanoisin, että mun silmään ja siihen tyyliin, miten mä tykkään kuvata sekä käsitellä kuvat, niin matta toimii lähes 90% paremmin mun makuun. Ja mä tykkään mattakuvissa myös siitä, että ne vaan yksinkertaisesti ei heijasta niin paljon valoa, niin monesti sitten, kun näitä kuvia katsellaan vähän tämmöisessä satunnaisessa valaistuksessa, niin ne monesti sitten niin kuin on vaan yksinkertaisesti mun mielestä paremman näköisiä sit perinteisessä huonevalaistuksessa, että sitten jos laitetaan kiiltävää paperiin, niin ne helposti sitten tulee tosiaan hyvin kiiltäviä, että se heijastaa niin pirusti sitä valoa. Tämä on nyt pystykuva, vähän haastava, mutta tällä kertaa meillä ei ole siinä valkoselkätikkaa, eikä meillä ole käpytikka, vaan siinä on pikkutikka. Ja tuo pikkutikkahan on pirun pieni, siis se pikkutikka on about tämän kokoinen todellisessa elämässä. Tässä on rengasrautoja tällainen. Se on niinku tämän kokoinen. Se on paljon, kuvassa se on paljon isompi kuin se on oikeasti. Että se pikkutikka mahtuisi tähän. Tuossa olisi pää ja tuossa pyrstö. Se on semmoinen talitiaisen kokoinen. Niitä on joku pari tuhatta paria, muistaakseni, arvioitu tällä hetkellä Suomessa. Ja tämä on semmoinen kohtaaminen
Veksulta löytyy samasta linnusta myöskin kuvaa, ja meillä on, tai hänellä on video siitä. Ilmeisesti on tulossa. Jos Veksu tuota katsoo tämän videon, niin voit tuota kertoa, onko se tuota, oliko sulla se video missä vaiheessa, että päästäänkö sitä näkemään, pääsemmekö mekin näkemään sen videon joskus, mitä oot meinannut. Mä siis tehtiin semmonen tuota kuvausreissu tuossa syksyllä, niin kuvailtiin sieltä tätä pikkutikkaa. Niin tää oli ehdottomasti yksi viime vuoden semmosista kohokohdista, että löytyi tää kyseinen lintu. Tässä se just etsii tosiaan ruokaa. Lastu putoaa tuossa just tuossa noin, sen näitä tässä jo naputellut. Se oli tuossa tosi hyvän tovin ja antoi rauhassa. Tossakin näkyy hienosti toukan reikä. Niitä se siellä etsii ja touhuaa ja tekee sitten samalla tietysti niin kuin hienoa työtä niin kuin noille tiaisille ja muille, jotka pesii sitten noissa tikan alulle panemissa koloissa. Niin ihan korvaamaton tuommoinen metsiemme työmyyrä, niin sanotusti. Mutta joo, nyt tuossa tulee noi keikkakuvat. Mä ihan nopeasti vaan ne näytän nyt kerta, kun ne siinä nyt on. Mutta tota, ne nyt ei varsinaisesti nyt tähän settiin silloin kuulu. Mutta tota, ostin kuvapankki. Voin siis suositella, jos ootte tota, jos teillä on joku ties niin kuin joku paikka, tai joku konsertti, tapahtuma, joku, mistä teillä on jotain tärkeitä muistoja, tai joku sidos johonkin, joku kaupunki, tai kotikaupunki, tai joku. Kattokaa kuvapankeista. Ja myöskin Suomessa on tietysti näitä tämmöisiä arkistoja. Niin mä ostin sieltä printtilaatuiset digitiedostot näistä kolmesta kuvasta. Nämä on siis keikolta, millä mä oon itse ollut. En ole itse ottanut näitä kuvia siis. Tää Royal Albert Hallista. Voisin kirjoittaa sen tonne. En mä nyt kirjoita, koska mä en muista päivämäärää ulkoa. Mä ajattelin, että mä ehkä kehystän näitä ja laitan niin ne keikkaliput siihen. Mä katoin, nämä on Brian Wilsonin keikolta, paitsi toi yksi kuva on Beach Boys keikalta, mutta nämä on Brian Wilsonin kaikissa kuvissa, tuossa oli Al Jardine myös Beach Boysista tuolla. Mutta esimerkiksi niin tämäkin kuva, niin tämä on edesmennyt nyt tämä Nicky Walusko, kitaristi tuolla takana, joka vähän näkyy, niin hän muutama vuosi sitten menehtyi. Ja nämä on ollut sillä itselle tosi tärkeät keikkoja. Mä etsin myös esimerkiksi niin kuin Neil Youngin keikalta, millä mä olin Leonard Cohenin, Peter Gabrielin, tämmöisiä. Niin etin myös niistä näistä kuvapankeista, jos olisi löytynyt. Mä olisin niitäkin ottanut, mutta nämä oli ainoat, mitä mä löysin. Tuossa oli vielä yksi keikkakuva. Tuommoinen, tämä on vähän pienempi, koska se on vaan tuommoinen lähikuva. Mutta tämä on sieltä Beach Boys keikalta. Lontoosta. Siinä on minä ja Hauki. Ja sitten tulee siili, niin kuin näkyy, niin nämä otin eri tavalla. Näihin mä en ottanut sitä valkoista reunusta, että mä kokeilin nyt taas tätä pienempi, otin näitä tälleen. Siinä on toi siili kuvattu toukokuisena iltana, aurinko jo laskenut. Siinä on pitkä suljin aika ollut, niin se on hieman vähän niin kuin tärähtänyt. Mutta mä tykkään siitä, siinä on tunnelmaa. Tässä on sitten hyvin kropattu toi valkoselkätikka A4-sena. Niin kyllä se niin kuin skarppi on, mutta se on niin isosti kropattu, että tämäkin on oikeastaan vähän liian iso printti tälle kuvalle, että tämä ei ollut kuin HD-kokoa ehkä, 1900 pikseliä. Ja 1900 pikseliä ei vaan enää riitä tämän näin iso printti. Että jos tämän puolittaisi, että se olisi A5, niin sittenhän tämä olisi terävä. Mutta tuossa alkaa niin näkyä jo vähän sitä pikselöitymistä tai semmoista kohinaa. Iso arvokin tietysti taisi olla aika korkea tuossa. Mutta mä tykkään siitä posetuksesta, sen takia mä sen otin. Ja tässä on sitten vähän isompi tämä A3-sena. Puukiipiä Leivonmäeltä just nimenomaan. Kauniit nämä syksyn värit. Tämä on yksi mun semmoisista suosikkikuvista. En mä tiedä, mä tykkään tästä. Tässä on niinku puukiipiä, ihan huikea lintu ja kauniit värit, syksyinen tunnelma. Se on siisti. Sitten tässä löytyy tää mielenkiintoinen kuva. Tässä on viilupöllö. En tiedä näkyykö se teillä, kun siellä apaut pikkurillin pään kokoinen. Onko tämä suorastaan vittuilua kuvan katsojaa kohtaan? Se saisi olla se pöllö hieman isompi. Onko tämä vittuilua? Ei, se on sisäpieni läppä. Tässä on klassinen esimerkki semmoisesta kuvasta, mitä mä itse rakastan.
koska siinä on tosiaan se laji siinä sen luontaisessa ympäristössä, se oli saalistamassa, se on auringonlasku. Tämä on kuvattu itse asiassa tuolla Astuvansalmella. Siellä on kaunis, tämä itse asiassa nyt suojellaan, en tiedä onko jo suojeltu, mutta tullaan ainakin suojelemaan tämä metsä, mikä on ihan huikea, vanhaa mäntymetsää. Niin Viirupöllö asui siellä ja oli tässä saalistamassa, todennäköisesti sillä oli pesintä siinä lähellä. Ja tässä kävi niin, että mulla ei ollut mukana muuta kuin laaja linssi, mikä tavallaan oli sitten tietyllä tavalla myös mun onni. Että mä en päässyt tämän lähemmäs. Että tää on otettu 70 millisellä. Ei ollut lintu kaukana todellakaan. Ja se pyöri tuossa pitkän tovin, mutta mulla ei ollut sitä mun teleä mukana, minkä takia sitten se jäi tällaiseksi. Mutta toisaalta tavallaan niin kuin onni, koska nyt se ei ole niin kuin semmoinen pönötyskuva sinänsä, vaan se lintu ikään kuin tunnelmoi tuolla. Semmoinen jotenkin hieno maaginen tunnelma tässä. Kesäillan yön tämmöinen fiilis. Sitten meillä on täällä Kaislikossa kuisee -sarjan, muistatte viime vuodelta sen, niin siinä se luontokuvauskohtaus. Me löydetään tää, Veksun kanssa ollaan siinä, tulla kalalta, löydetään tää. No se oli myös siinä Veksun Kainuun taikaa viime kaudella. Sama homma vähän eri näkökulmasta. Hän kuvasi sitä myös. Meillä on ne molemmilla tästäkin sitten omanlaisensa kuvat. Mä hain tähän vähän eri kulmaa, niin mulla on erilainen tausta ja hänellä on toisenlainen tausta vähän siinä, niin meillä on vähän erinäköiset kuitenkin ne kuvat. Mutta tässä niin kuin hömötiäinen päivystä pesällä, silloin poikaset tuolla, todennäköisesti jossakin tässä, eli Bökkelö ja nämä emot siinä sitten kävi hakemaan ruokaa ja koko ajan meni sisään ulos, vei kakkaa pois ja hirveä toiminta. Kyllä niillä on hirveä duuni, kun ne sitä tekee. Tämä on iso printti, tämä A2. Ja itse tykkään. Ei ole sillä omia suosikkeja. Ja minkä takia. Niin siis tämä on lopulta kuitenkin aika staattinen kuva. Vaikka se on täysin skarppi, hyvin terävä, näkyy hienosti nuo haivenet kaikki tuolla silmässä. Hienosti tuolla toi pilke tuo silmäkulmassa, mikä on niinku ihan se, mitä niinku ihan se on niinku ihan paras, kun se saadaan sinne. Valon suunta sinänsä ihan hyvä kaikki, pilvinen päivä, mut nimenomaan se, että kun tämä on pilvinen, se on tosi, se on tylsä. Ja sitten lopulta, kun tässä, mä olisin toivonut, näähän nyt olisi helppo clone stamp -tuurilla ottaa pois täältä. Mutta ehkä tässä saisi olla pehmeämpi tausta. Se on kiva, että siellä on se kesän vihreys, mutta nämä oksat, ne on vähän, en tiedä, ei ole niin hillitty. Mutta siinä oli mahdotonta saada sen parempaa. Ja sit, kun mä en ole niin iso fani sille, että mä lähden niinku manipuloimaan sitä kuvaa, koska mä nimenomaan haluan kuitenkin, mitä niinku luontokuvauksen tulee, niin mä haluan niinku dokumentoida sitä luontoa. Mä en halua luoda tilannetta, mikä ei ole todellinen. Et se on mulle tärkeää, että ne kuvat pitää olla, niiden pitää olla autenttisia. Mä en lähde niinku rakentamaan jotain semmoista, mikä siinä kuvaustilanteessa ei ollut totta. Sitten kun luodaan taidetta taas niin kuin studiossa ja näin, niin se on sitten asia erikseen. Mutta luontokuvaus on taas, se on puhtaasti dokumentaarista. Mutta toki sekin on taidetta, mutta dokumentaarista taidetta kuitenkin. Ja siinä on rusakko. Tämä oli viimeinen kuva, minkä mä printtasin. Mulla oli, muistaakseni reilu 40 tuossa jonossa, mutta kun mulla oli oma printeriä, niin mä pitää niin kuin sille vähän yrittää niin kuin hillitä, kun mä ihastuin näihin isoihin A2-siin ja materiaalikulut on aika korkeat, kuten sanoin. Niin mä sit laitoin itselleni siihen semmoisen maksimin. Niin tää oli vika, minkä mä sit otin. Kesäyönä kuvattu viime kesänä. Mä olin etsimässä hirviä. Ajelin tuo ympäri metsäteitä ja muita autolla ihan vaan juhannuksen aikoihin. Ehkä 4 aikaa aamulla kuvattu. Siis ainoa, mitä mä löysin, oli tää rusakko. Ja tässä on jotain, mikä mua niin kuin kiehtoo, vaikka tämä sinänsä ei ole ihmeellinen tilanne. Tässä ei sinänsä ole mitään spessua, mutta se on ehkä toi valo yhdistettynä tähän maastoon. Siis tämä on niin kuin tämmöinen kesannolla oleva pelto. Vähän niin kuin, en tiedä, onko tuolla jotain juuresta ehkä. Perunaa, en tiedä. En ole ihan varma. Mutta vähän niin kuin puoli luonnon tilanne pelto sillä, että ei ole niin super viljelty, ei ole mitään niin kuin viljaa. Ainakaan. Se nousee, minkä vuoksi tässä on tää vihreä, kaunis, tää bokeh tässä. Mutta jotenkin siis se valo,
kun aurinko alkoi just nousta. Niin kuin tuossa näkyy, niin se tulee tuohon silmän puoliväliin. Siinä on niin kuin semmoinen viiva ja sitten siellä näkyy se kajo. En mä tiedä, siis se on niin, siinä on niin lämmin semmoinen. Mulla tulee niin, niin ikävä noita kesäöitä, kun mä katson tätä kuvaa. Tämä Turkki on, on upean näköinen, ei siitä niin kuin pääse mihinkään. Ja sitten kun tuot, kun katsoo näitä heiniä, niin siellä niin kuin on noita kastepisaroita. Niin sä pystyt siitäkin jo heti päättelemään pitkälti, että okei, tää on niin kuin missä pisteessä noi heinit, noin tää on niin kuin tavallaan niin kuin alkukautta keskikesää, ja ai että se on niin kuin makea. Mä tykkään tästä. Mut sit viimeistä viedään. Tää on ehkä mun suosikkikuva nyt näistä. Mä sanoisin näin. Ja ei ole Instagram. Instagram ei tykkää tästä kuvasta. En ole edes tainnut yrittää. Syystä, että mä perustelen, jos ette tiedä minkä takia Instagram ei tykkää tästä. Kun Instagram-kuva pitäisi olla tällainen. Tosta poikki, noin. Ja sitten vedetään saturaatiotappi. Elikkä siis toi lähikuva tosta linnusta. Siinä olisi Instagram-kuva. Mutta tää on yksi mun suosikkikuvista niin kuin oikeasti ikinä. Töyhtötiainen, saakelin hieno lintu. Ja sitten kuusimetsä. Ja mä niin kovasti tykkään siitä, miltä talvinen kuusimetsä näyttää nimenomaan silloin, kun pakkaslunta on oksilla. Niin hitto, se on nätin näköistä. Sitten tuot tulee aurinko täältä päin. Se kimaltelee täällä näissä neulasissa ja lumessa. Ja tässä mua vaan niin onnisti ihan sikahienosti. Että niillä jalansijoilla mun ei tarvinnut edes liikkuu. Niin se töyhtötiainen laskeu tohon. Ja se on just täydellisesti siinä. Sillä tavalla, että siihen jää toi nokkaan kokonaan paljon silmä, koko pää. Se kattoo tohon suuntaan ja siihen suuntaan enemmän tilaa tossa. Se ei oo ahdas. Tässä on niinku balanssi ja tätä ei huoma. Tätä ei oo niinku kropattu sillä jälkikäteen. Ehkä ihan pikkusen on saattanut siirtää sitä freimiä niinku ihan sillä muutaman pikselin. Mutta hyvin minimaalinen. Siis on tässä niinku käsittelyä aika paljon. Koska tää vaati siltä sitä dynamiikkaa aika kovasti. Et muistaakseni tää oli vähän alivalotettu. Jotta nää ei palaisi ihan puhki. Kun mä en halua. Tää on paha tää lumi siitä, että yhdistettynä tähän tummaan. Niin se vaatii kameralta aika paljon sitä dynamiikkaa, väridynamiikkaa siinä. Mutta nostin niinku varjoja. Tässä muistaakseni mäskäsin tätä lunta ja laskin sitä kirkkautta. Näin, mutta tähän ei sillä lailla hirveästi mitään vinjettejä lisätty. Värejä ei ole niinku hirveästi muuteltu. Saturaatio ehkä hieman nostettu tuohon niinku keltaiseen ja vihreäseen, mutta hyvin sillä lailla maltillisesti. Et jotenkin niinku vaan nappasin sen tarkennuksen kohilleen. Tämä oli nopea hetki, ei se siinä kauan ollut, mutta jotenkin kauniisti tulee. Tässä on just klassinen esimerkki, miten tuonne tulee tuo valopiste tuohon silmäkulmaan tuonne. Ja sitten näkyy se oranssi hehku tuossa silmässä, niin se on vaan niin upea. Mutta se siitä. Siinä oli nämä kuvat. Mä rupean kehystelemään näitä. Ja jos luontokuvausjutut kiinnostaa enemmän, niin käy kuuntelemaan sitä luontokuvauspodcastia. Koitan muistaa laittaa tuohon kuvaukseen taas sen linkin. Se löytyy tuolta. En muista mistä kaikkea. Selaimesta, se on Podbeanissa siellä ja sitten se on tuolla Apple. Onko se Apple Store vai mikä se nyt on? Ei se, no iTunesista, kyllä se iTunesistakin löytyy. Ja jossakin vaiheessa pitäisi laittaa se Spotifyhin, mutta en ole nyt vielä laittanut, kun se muistaakseni kustantaa jotain 150 vuodessa, niin mä en ole nyt vielä laittanut sitä sinne. Enkä ole sillä lailla mainostellutkaan. Mutta uutta jaksoa tulossa taas luontokuvauspodcastiin, niin käykää kuuntelemaan. Ja jos kiinnostaa vaikka joku näistä kuvista, ainoa mitä mä en myy, niin on ne keikkakuvat, niistä mä en luovu kirveelläkään, mutta nämä omat kuvat on semmosia. Näistä monista tilanteista löytyy myös sitten tietysti esimerkiksi nyt jos otetaan niin vaikka tää jo monista lajeista, esimerkiksi valkoselkätikka, sitten täällä on tää pikkutikka. Niin tästä pikkutikasta, mikä täällä on, mulla löytyy 1600 eri kuvaa tästä kyseisestä yksilöstä. Eri kulmista on laajempaa, tiukempaa.
kaiken näköistä, että tavallaan niin kuin, että jos joku tietty laji esimerkiksi kiinnostaa mut, että näin, niin mä voin pistää esimerkkejä, että jos tota haluu joku, jos joku niin kuin kiinnostaa joku tietty kuva, niin ei muuta kuin laittakaa viestiä vaan, niin voidaan neuvotella. Tosiaan mä ajattelin, että näin niin kuin teille tilaajille, seuraajille, niin voi myydä vähän halvemmallakin noita. Että kyllä sitä kuitenkin täytyy saada itsekin jotain takaisin, kun pelkästään tämmöinen yksi tyhjä paperi maksaa 10. Sitten siihen tulee toi printtauskulu, mitä musteisiin menee. Ja sitten tota, se työ, mikä on ollut löytää nämä eläimet. Aika, mikä menee kuvan käsittelyyn. Oma kalusto. Mä just hommasin uutta linssiä ja kaikki tota, kuvan käsittelyohjelman maksut esimerkiksi on melkein 15 euroa kuukaudessa. Niin tota, mun ei ole silleen näitä kuitenkaan mitenkään niin kuin pakko myydä, että mä mieluusti pidän näitä omilla seinillä, niin sit jos ketään ne kiinnostaa, mutta tavoitteena mulla olisi kasata eri teemoilla kuvia. Lopulta saisin sitten näyttelyn aikaiseksi. Mä en tiedä, mikä se tulee olemaan nyt. Mulla ei ole vielä ollut omaa tämmöistä luontokuvanäyttelyä, niin se olisi semmoinen iso niin kuin maali tavallaan siellä lähitulevaisuudessa. Se tuskin tänä vuonna toteutuu, koska ne pitää varata hyvissä ajoin ennakkoon, että se menee aikaisintaan ensi vuodelle. Mutta mulla on muutama semmoinen teema, mitä mä oon nyt tässä niin kuin kasannut. Yksi on nämä metsälinnut tai metsätiaiset. Sitten on tietysti noin Suomen tikat, se on yksi. Multa ei enää puutu kuin pohjantikka, palokärki ja toi no käenpiika ja harmaa tikkausta. Mutta tota joo. On näitä kaikenlaisia. Sitten mulla on semmonen vähän kantaa ottavempikin teema, mistä mulla on pari kuvaa vielä. Itse asiassa osallistuin tohon vuoden luontokuvakisaan nyt tänä vuonna. Saan nähdä, miten niiden käy. En usko, että menestyy. Ne on aika härskejä. Tai siis niin kuin ne, että härskejä, vaan siis aika synkkiä kuvia, sanotaan näin. Niin tota, se voi olla, että ne ei nyt oikein veto siellä. Mutta siinä on yksi sellainen teema, mitä mä oon sitten kanssa ajatellut. Mä en ottanut niitä nyt printteinä, koska mä en itse oikeastaan halua niitä edes omalle seinälle. Että niissä on verta ja kuolemaa ja tällaista. Niin tota, ei ole ihan niin kuin semmoista, mitä välttämättä haluaisin itse seinälle, mutta tota, pysäyttäviä kuvia kuitenkin. Et siinä on semmoinen, että ne on semmoisia tilanteita, mitä tulee vastaan välillä tuolla luonnossa, ja sitten mä oon pyrkinyt niitä sitten kuvaamaan myös. Jotenkin näyttää myös sit sitä tavallaan sitä luonnon julmaakin puolta, että kaikki ei olisi vaan tämmöistä siloteltua ja tämmöistä niin kuin glorifioitua tavallaan, että miten kaikki on vaan aina ihanasti, mutta toisaalta nämä on sitten taas niitä, mitä niin kuin on ihana katsoa. Näitä niin kuin haluaa seinälle, mutta tulee hyvä mieli, kun katsoo näitä kuvia. Voin ainakin itse niin kuin sanoa sen, että kun on ollut näitä tämmöisiä metsäkuvia ja maisemakuvia ja näitä niin kuin omilla seinillä tässä, niin kyllä niin kuin aina aamulla, jos niin kuin en herää ja ennen töihin menoo näin, kun vilkaiseekin tämmöistä kuvaa, niin siitä tulee vaan niin hiton hyvä fiilis, että se rentouttaa tosi paljon ja näitä niin kuin, näihin ei kyllästy katsoa. Kun tässäkin on yksityiskohtia niin paljon, että jotenkin silmä ihan lepää, kun sitä katsoo ja siitä pääsee siihen hetkeen kiinni. Niin voi suositella, että kannattaa hankkia laadukkaita luontokuvia sinne omaan asumukseen myös ihan siis keltä hyvänsä. Mutta tota, pitäkää just huolta siitä vaan, että ne on niin kuin hyviä kuvia oikeasti. Että on niin kuin hienosti printattu ja tarpeeksi hyvä resoluutio ja ne on niin kuin sillai hienosti kuvattu, että sit siinä oikeasti riittää niitä yksityiskohtia ja niitä jaksaa katella. Sitten niihin ei kyllästy. Monesti näkee sen, että ostetaan sitä Ikeasta joku halpa maisemakuva ja sitten se lentää sinne roskikseen alle vuodessa, kun siihen kyllästyy, mutta se on se ongelma, että se kuva todennäköisesti vasta on kehno. Et sitä ei jotenkin jaksa katella, mutta tota, näitä tämmöisiä laadukkaampia kuvia kyllä näitä jaksaa katella.